erittäin, erittäin mukava, mistä pystytään tuota historiaa sitten pikkuisen myös tullut tuomaan. Aina juon sitä mieltä, että keesta ja kovaa. Lähtö, kilpailija numero 12, Juuso Salminen, orivetinen kuljettaja, syyllistyy sitten Vilppi Lähtöön. Ja ensimmäinen kynä, mikä ei kirjoita, mutta nämä on niitä kevään. Aina jos teillä on semmoiset kynät, mitkä ei toimi, niin voitte lähettää sulkan, koska hän kerää. Antti Harju, vielä tällä hetkellä tässä vaiheessa hallitseva Suomen mestari kärjissä pohjoisena ruvaan edustaja, joka on kotipaikkaa päällikoja. Se koneessa ja Antti on ammatiltansa. Teillä on autoja traktori, Busmanni, Autotrading, Autolasenius, Muurametalo, TK-osa, Nähtäri, Teräsrakenteen, Merena, Akaa, Rakennuspalvelu, Pentti, Korpela, Raskastuneen huolto, JP, Rajaala, VK, Monta, Muutama, Rönnikä, Lentti, Jokki, Lähikappa, Sinakka, Luovenen, OPV, Sanon, Kuljetus, OY, TM, Rautakone ja Kuljetus, Leinonen, K-Raak ja Iskä, yhteistyökumppane. Siinähän sitä listaa oli kerrakseen, eli ja ihan pintakaasulla Antti näyttää nyt tässä vaiheessa Välierilähdöstä Antti Harju jatkaa ja nimenomaan jatkaa sitten tuolla ensimmäisellä mielessä 261 siekkisessä.